Mä luovutan. Tää käy voimille. Kerro sitten Afrikka-juttuisi. Katsotaas mitä mä keksin. Okei, no niin, tulkaapa katsomaan. Kattokaa, isin lentokone! Hei vaan! Hei isi! Wow! Laskeutuminen meni ihan nappiin. Onkohan täällä paljon villieläimiä? No, jopas jotakin. Katoppa tota. Ihan jeepin vieressä oikoilee gepardiemo kahden pentunsa kanssa. Niitä on tosi vaikea nähdä, koska niiden turkkien väri ja kuviointi muistuttaa savannin kasvustoa. Minunkin taitaa olla paras naamioitua ja liikkua varoen, sillä gepardit voivat olla vaaraksi ihmiselle. Ja peikoillekin. Minulla taitaa ollakin repussani huivi, jonka alle voin kätkeytyä. Sitten ne eivät näe minua lainkaan. Mitähän se nyt tähyilee? Se taisi huomata mut. Paras hiipiä takaisin jeepille. Se oli tipalla. Ehkä valeasuni oli sittenkin liian kehno. Taitaa olla parasta istua vaan tässä ja olla ihan kissukseen. No, aurinko laskee ja gepardiemo käy levottomaksi. Gepardit eivät ole syöneet päiväkausiin ja emo tietää, että sen pitää löytää saalis ennen pimeää, jos haluaa illallista pöytää. Gepardit ovat petoeläimiä, jotka metsästävät ja syövät savannin muita eläimiä. Petoeläimet eivät tarvitse ruokaa joka päivä. Ne pärjäävät muutaman päivän täysin ilman ravintoa, mutta sitten niiden pitää lähteä metsälle. Luulenpa, että nyt emo havaitsi jotain. Kyllä, se näki kasellin. Gepardit metsästävät ainoastaan päiväsaikaan, koska silloin leijonat ja hyeenat lepäävät, eivätkä siis tule saaliinjaolle. Mutta tämä kaselli onkin tarkkana. Se havaitsi gepardiemon väijyvän sitä, joten saalis jää tänään saamatta. Emo kerää sen sijaan pennut kokoon ja etsii yöpymispaikan. Minä taidan tehdä samaa.
kaljunta kuulostakin pelottavalta. Ne kaljuvat kertoakseen toisille leijonille, että tämä on minun alueeni. Paras kertoa niille, että tämä on Huukon aluetta. No ehkä ne nyt ovat hiljaa. Vau, tuopa vasta näkyy. Gepardi-emo haluaa gasellia aamiaiseksi. Gepardi voi juosta nopeammin kuin mikään muu eläin. Sen vauhti voi yltää 100 kilometrin tunnissa. Katsotaanpa, saako se gasellin kiinni. Joo, saihan se. Ja nyt koko perhe saa taas ruokaa. Onneksi muita petoja ei ollut lähellä, sillä usein gepardien saalista havittelevat muutkin. Leijonat, hyeenat ja korppikotkat esimerkiksi. Oi ei, katso korppikotkia. Gepardi-emo huomasi korppikotkat ja haaskalinnut ovat myös äkänneet saaliin. Gepardi-emo kerää pennyt koko ja aikoo vaihtaa maisemaa. Kaikki ovat kylläisiä, joten se ei aio riidellä korppikotkien kanssa saaliista loukkaantumisen pelossa. Mutta pennut eivät haluaisi jättää ruokaa muille. Onpas siinä iso korppikotka. Se on suurin lajissaan täällä Masai Marassa. Tähteistä voi tulla vielä raju tappelu. Korppikotkien ravintona ovat haaskat, joita savannin muilta asukkailta jää. Korppikotkilla on erinomainen näkö. Ne voivat havaita raadon kilometrienkin päästä lentäessään savannin yli. Gepardi-emo on raukea ja kylläinen ja se aikoo asettua puun varjoon ansaitulle levolle. Mutta pennut, ne jaksavat viedä terimiä ja kujeilla. Leikkiminen on pennulle elintärkeää. Leikin avulla ne oppivat metsästämään kuten vanhempansa. Pentu vaanii toista hipi lähellä ja hyppää sitten kuin saaliin kimppuun. Mutta pennutkin väsyvät lopulta, joten eiköhän jätetä ne lepäämään. No, se oli ensimmäinen seikkailuni Afrikan savannilla. Mutta perheessä on ollut muitakin seikkailijoita. Hei! Ei! Hei! Niin, tässä on isoisänne. Hän oli kaikkien eläinten kaveri. Ja koki savannilla monta jännää seikkailua. Mutta se on jo toinen tarina. Kuulette sen ensi kerralla.